Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä oon Pauliina Oulta Little Royalsista. Mä oon Sussu. Me toivotellaan tällä kertaa hyviä jouluja täältä Turusta. Olemme täällä Turun Stokkan jouluikkunassa ja täällä on liian vaikeat nämä meille. Me ei ihan osata käyttää näitä. Tämmöisellä kun aloitetaan sen meidän pätkä, niin on silleen mitään helvettä. Mitä ne on tehnyt? Ei päästä lisää! Joja. Mitä se on? Lapset tuo saas käyttää. Sinne tuli tommonen lahjapaketti. Hyvää joulua! Mä oon Eika Pirita. Ja mä oon Katariina Hannes Beauty Crush. Elikkä missä ollaan? Mulla on täällä veljekset Keskisen kyläkaupassa, Tuurissa. Täällä joulumaassa ollaan kuvaamassa tätä videota. Ja täällä on ihana joulunen tunnelma. Jos ei oo vielä joulutunnelmaa, niin äkkiä tänne. Niin, täällä on tosi kauniisti laitettu kaikki joulukoristeita. Ja... ja sitten me etittiin tästä kyläkaupan kosmetiikkaosastolta muutamia sellaisia jouluisia kosmetiikkatuotteita. Joo, eli mulla on ekana tällainen olympiamerkkinen ihana hajuvesi. Tää on ihan parfyymi. Aika lämmin tuoksu ja mä tykkäsin jotenkin. Ja sanonko mä jo, että tää pakkaus on tosi ihana. Ja mä valitsin tän Pradan Candyn. Ja tää tuoksu on semmonen tosi makee. Ja tää on tosi tämmönen naisellinen ja ihana kultapakkaus. Sitten seuraavaksi mulla on tää Isadoran. Tää on aika uusi tällainen luomiväripaletti. Ja tässä on ihanat nää sävyt. Tää on aivan ihana paletti sekä joulun että sitten siihen uuteen vuoteen. Ja mä löysin tämmösen L'Orealin. Ja tässä on 10 näitä eri sävyä. Ja tästä voi tehdä ihan niinku uudeksi vuodeksi smokey-aitata. Sitten Lumenelta löysin, nää oli näitä uutuus True Passion Lip Color huuliväriä. Ja mä otin, tää on sävy kutonen, häikäisevä kauneus. Ja mulla on sitä nyt huulilla. Ja tää on tosi tällainen niinku todella joulunen, ihan täydellinen jouluna. Sitten mulla on kans Lumene. Tää on tämmönen tosi, oikeastaan aika viininpunainen. Tosi pehmeä on ja aika kermanen. Tää on sävy 70 kuulaus. Sitten vielä pari jouluista kynsilakkaa, eli tää on myöskin Lumenen tuote. Talven kirkkaus, tällainen ihana punainen, missä on ihan vähän tuollaista glitteriä mukana. Tosi hyvin sopii jouluun. On aatos hyvä. Kyllä. Ja sitten aksenttikynsi, vaikka nimettömään, tällaista ihanaa glitteriä. Tää on tällaista, niin kun, tässä on aika isoa tää glitteri. Tää oli Rimmelin kynsilakka. Niin saa vähän sitä juhlavuutta sitten siihen mukaan helposti. Mulla on tää Essien tämmönen kummanpunainen. Ja tää sopii sit mukavasti tän huulipunan kanssa. Tää on sävy Forever Yummy. Ja ihan laidasta laitaan löytyy varmasti. Kannattaa jokaisen tulla katsomaan. Joo. Ja me toivotetaan. Tää on teille hyvää joulua. Hyvää joulua. Ja nähdään taas seuraavilla videoilla. Moikka! Moi. Maano Meikka kanavalta tässä, terve. Toivottelisin teillekin hyvää joulua täältä Tampereelta. Harmi, että me ei saatu tyttöjen kanssa semmoista yhtenäistä päivää, että oltaisiin päästy kaikki samaan tilaan kuvaamaan. Mutta mä nyt toivottelen omasta puolestani ainakin täältä Tampereelta ihanaa ja rauhallista joulua. Toivottavasti teille menee kaikki hyvin siellä kameran toisella puolella. Meikäläinen syö vatsansa täyteen ja polttelee kynttilöitä. On villasukissa. Hyvää joulua.